Suomessa myydään joka vuosi uusia vaatteita 4 miljardilla eurolla. Näistä jopa 60% jää hyvin vähälle käytölle. Vaatekaapeissa uinuu valtava määrä rahaa, jonka emme halua herättää ja samalla vähentää maapallon kuormitusta. Emme hoitaa kaiken myyntityön puolestasi, lajittelusta ja tuotekuvauksesta, tilausten toimituksiin ja asiakaspalveluun. Voit tilata useiden myyjien tuotteita samalla kertaa ja hyödyt muun muassa tarkoista kuntoluokituksista, aitouden tarkistuksesta ja ilmaisesta palautuksesta. Tällä hetkellä Emmyn verkkokaupasta löytyy 80 000 erilaista tuotetta, joita selaa noin 150 000 kävijää kuukaudessa. Päivittäin varastolla käsitellään yli 1500 tuotetta. Emmyn tiimiin kuuluu yli 30 erilaista persoonaa kokeneista konkareista opiskelijoihin. Heitä kaikkia yhdistää rakkausvaatteiden kanssa työskentelyyn. Käytettyjen vaatteiden myynti vähentää uusien tarvetta ja sen myötä myös tekstiiliteollisuuden ympäristökuormitusta. Toimiva jälkimarkkina ohjaa kulutusta kohti laadukkaita ja kestäviä tuotteita, joilla on jälleenmyyntiarvoa. Emmyn yhteistyökumppaneihin lukeutuu kestäviä ja laadukkaita tuotteita myyviä tai valmistavia yrityksiä, kuten Stockmann, Sokos, Reima, Vimma, Papu, Kukku ja Polar Nopyret. Emmyn toiminta on tähän mennessä auttanut säästämään yli 280 tonnia hiilidioksidipäästöjä, yli 550 miljoonaa litraa vettä ja yli 100 tonnia tekstiilijätettä. Lisäksi yli 50 000 vaatetta on lahjoitettu hyväntekeväisyyteen. Emmy toimii tällä hetkellä Suomessa ja Virossa ja sen tavoitteena on laajentua myös muualle Eurooppaan. Suomenkielisen verkkokaupan rinnalla toimivat englannin ja vironkieliset verkkokaupat. Tilauksia toimitetaan jo nyt koko EU:n alueelle. Emmyn myynti on keskimäärin kolminkertaistunut joka vuosi sen jälkeen, kun yritys perustettiin vuonna 2015. Vuonna 2018 Emmyn bruttomyynti oli 2,4 miljoonaa euroa. Nyt meneillään olevalla rahoituskierroksella kerätään pääomaa toiminnan kehittämiseen, kasvun nykymarkkinoilla sekä aiempaa laajempaan kansainvälistymiseen. Euroopan markkinoille siirtyminen auttaa Emmyä paitsi parantamaan kannattavuuttaan, myös vähentämään tekstiiliteollisuuden ympäristökuormitusta huomattavasti aiempaa laajemmassa mittakaavassa. Kertakäyttömuodin aika on ohi, nyt pitää toimia.